No niin, tultiin tänne Muppalaan. Vähän niinku homo. No eiköhän sit oo parempi kuin joskus saa se hoidettua. Viedään se sinne. Tekis mieli tuikkaa mun rassen. Mä pistän kohta sut kuule nuolemaan ton. Oho, ei, rauhoitu! Vitsi, nyt menee hermot, saatana. Tustas. Ei noniin, ja taas lähti. Vittu, mene pois siitä. Hyvin menee. Hengästyykö sä? Mene helvettiin. Toiko sen homeen sit poistaa siitä? Poistaako? No, laitetaan uudet päälliset siihen. Enhän mä nyt tosissani. Jäi vähän myöhään tää hakkuu. Siinä on sohva.